Moonshine Opto X Triple X. Kovaa kampe. Muistuttaa hyvin paljon profiililtaan niitä vanhoja Ekarunin Triple X. Samalla tämä siiven alareuna niin on lähestulkoon kokonaan viistoamaton. Melkein terävä. Ja Huhtamäen Jonille terveisiä. Nämähän menee kilometrin, joka oot käynyt hommaa. Mutta, anyway, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt kun edellisestä on sen verran kauan aikaa, niin ajattelin, että tässä ihan aluksi kävisi läpi tätä kulunutta kautta 2018, mitä on tapahtunut mun kohdalla, pelissä, kisoissa, tälleen ihan pieni lyhkänen yhteenveto, että miltä 2018 on maistunut, ja lähdetään sitten sen jälkeen tekemään uusia videoita erilaisista aiheista. Mä oon tässä miettinyt vähän aihealueita jo valmiiksi, niin kuin etukäteen, että olisi niin kuin aiheita, mistä sitten jutella, mutta nyt alkuun käydään ihan pikaisesti läpi kausi 2018. Kausi 2018. En osaa sanoa, onko yhtä yksiselitteistä syytä sille, että nyt aktiivisen tämän vuoden kisakauden päättymisen jälkeen niin fiilis on älyttömän hyvä. Omituista. Siinä mielessä, että aina yleensä on tähän mennessä jäänyt kisakaudesta vähän semmonen niin kuin fiilis, että just kun alkaa peli kulkee, niin kisakausi loppuu. Tänä vuonna kaikki kisat melkein, alkukausi oli vähän semmonen, että siinä oli muutama kisa silleen, että heti pelasin kyllä hyvin, mutta sitten aina niin kuin ensimmäisen kierroksen, mutta sitten onnistui sen toisen kierroksen jotenkin alkukaudesta sössimään. Eli se ratingin keskiarvo ei ollut mikään kovin häävi, vaikka siellä olikin semmoisia, että ensimmäinen kierros oli aika reilustikin yli oman ratingin, mutta sitten se toinen kierros tahtoi vähän mennä. En tiedä, oliko siinä alkukauden jännitystä tai oliko jotain semmoista jännitystä, että kun hoksasi, että eka kierros menee hyvin. Mutta sitä ikään kuin lukuun ottamatta, niin koko kaudesta jäi tosi hyvä maku suuhun. On niin kuin jollakin tavalla siis hirveän tyytyväinen itteeni omaan peliin. Ei jäänyt hirveästi jossiteltava ja hampaankoloon sille, että voi hitsi kun olisin tehnyt niin ja voi vitsi mun olisi pitänyt pystyä parempaan. Mä oon älyttömän tyytyväinen tämänhetkiseen. Ratingi ei noussut mitenkään älyttömästi, että tällä hetkellä se on 920. Mutta tietenkin ottaen huomioon, että esimerkiksi puttia niin en mä oon reenannut kauan aikana juuri ollenkaan. Olisi kiva nähdä, että mihin sitä pääsisi, kuinka paljon se vaikuttaisi, jos sitä oikeasti reenaisi. Ehkä mä ensi kauelle sitten tuossa kevättalvella alankin reenaamaan puttia. Mutta kaikkinensa niin tosi hyvä fiilis. Hirveän kevyt sillä lailla olo, että ei ole semmoinen raskas olo, niin kuin joskus kauan päätteeksi on, että saattaa ahistaa asiat, että kun on viikonloput kisareissuilla ja tuntuu, että ei sitten ole niin sanotusti vapaa-aikaa ollenkaan, että jos viikot on töissä ja viikonloput sitten joka viikonloppu kisaa, niin en mä nyt hirveästi kisoja vähentänyt aikaisempiin vuosiin, mutta silleen sopivasti jaksottelin lomat ja kisat ja kaikki. Siinä nyt varmaan tälleen perimmäinen tunne aktiivisen kisakauden päättymisen jälkeen tältä osalta, että tunne on hirveän hyvä. On tosi mukava lopettaa kisakausin tälleen, että fiilis on positiivinen ja semmoinen ikään kuin itse varma, että tietää, että ensi kaudesta on niin kuin mukava lähteä odottamaan ensi kautta, kun tietää, että jos tämä saman fiiliksen saa vaan pysymään, niin kaudesta tulee todella hyvä. Sitten, mitäs tuossa nyt kauden aikana kisoja oli? Ihan normaali setit, mitä mä yleensä kierrän, Naamivaaraa, Ainonpäivää, Muhos Openia, Murhaniemeä Kemissä, mutta ehkä ehdottomasti tämän vuoden highlightit, niin Tyyni 2018 oli aivan älytön kokemus, ehdottomasti ensi vuonna uudestaan, tammikuussa aukeaa muuten ilmoittautumiset suomalaisillekin, amatööreille ja muille, että kannattaa tsekkailla Tyynen sivuilta jo valmiiksi, että miten ilmoittautumiset tapahtuu. Ja sitten toinen kisa, mikä oikeastaan tänä vuonna hyppäsi sijoituksissa ylöspäin sillä lailla niin sanotusti mieleenpainuvimpi, oli ehdottomasti Virpiniemen kesäfestari, missä olin mukana järjestämässä ja myös pelaamassa, ja aion kyllä olla ensi vuonnakin, että oli mun mielestä yksi Oulun alueen parhaita kisoja ehdottomasti. Mukava monipuolinen, paljon oli flex-starttia ja muuta amatöörien kisapäivää ja pro-kisapäivää ja älyttömän hyvä leiska. Tuomolle vieläkin kiitos siitä. Mä oon monta kertaa kiittänyt, mutta edelleenkin kiitän Tuomoa vielä siitä, että hyvän leiskan teet. Ja
Tyynihän nyt oli, ei siitä, voisi kertoa useamman videon verran juttuja, mutta älyttömän mahtava kokemus, suosittelen ehdottomasti. Jos et vuodessa muita kisoja käy, niin osta lisenssi. Kannattaa maksaa se seuramaksu ja lisenssi se 50 ja käydä Tyynessä. Se on ihan älytön kokemus. Näkee paljon pelaajia ja se fiilis on, se on semmoinen festarimainen. Hieno kisa ja hieno kokemus. Ehdottomasti lähden ensi vuonna uudestaan. Mutta tämmöiset fiilikset on tällä hetkellä. Nyt en ole käynyt kohta 3 viikkoa heittämässä. Mieli tekisi kyllä, mutta kun alkaa toi päivänvalo tuolla ulkona loppuun, niin ei meinaa näin töitten jälkeen enää kereitä, että viikonloppuihin se menee. Ja nyt on viikonloppuisin ollut vähän muita hommia tässä. Kaiken näköistä tietenkin omakotiasuilla, pihahommaa ja muuta, niin ei ole vielä joutunut, mutta kyllä sitä tässä joutuu. Ja kohtaan ne alkaa taas Winter Gamesit tammikuussa. Ja siitä sitten lähdetäänkin kurvailemaan jo kevät kautta ja kesäkautta kohti, mutta odotellaan nyt, että lumi tulee maahan ensin. Tässä välikaudella on hyvä soitella kitaraa ja puuhailla, vähän rentouttaa mieltä ja kroppaa frisbeistä siinä mielessä, että ei tarvitse käydä heittää eikä tule käytyä. Että kattelee frisbee-videoita YouTubesta, mitä ei kesän aikana ole kerennyt katsoa ja näin päin pois. Plus onhan siellä mukavaa spekulointia nyt menossa, kun isoilla pelaajilla, isoilla pojilla päättyy noita soppareita, niin kaikki tietää Paul McBethin ja Ricky Vysokin tallivaihokset, kukaan ei vaan tarkkaan tiedä, ei ole vielä ilmoitettu, että mihin menee, mutta ihan mielenkiintoista on spekuloida ja lukea niitä spekulointeja, että mihin on menossa. Syistä en halua tietää, ei mua kiinnosta syyt, että miksi pelaajat vaihtaa sponsoria, sehän on ihan bisnestä ja ikään kuin sponsorin ja pelaajan välinen asia, mutta on kiva spekuloida ja lukea niitä perusteluita ja spekulointeja ja ne kaikkea taustadataa, että mitä porukka kaivaa netistä, että miksi Pauli menee Dixcraftille ja miksi ehkä Riki on menossa ehkä Innovalle tai minne ikinä meneekään. Sehän nähdään sitten loppupeleissä kuitenkin. Samalla on tullut keskustelua Facebookissa jonkun verran tuolla englanninkielisessä ryhmässä. Keskusteltiin aika intensiivisestikin siitä, että miksi jotkut pelaajat ei saanut tänä tulevalle kaudelle uutta sponsorisopimusta, muun muassa Latituden tiimissä, ja siitä ajattelin sitten tehdä ihan oman videonsa, kertoa vähän omia näkökulmia ja omia ajatuksia siitä, että tuosta koko sponsorihommasta, että miten, miksi pelaaja, niin jos haluaa, koska onhan se varmaan kaikilla ainakin jossain vaiheessa mielessä, että olisipa kiva olla sponsoroitu pelaaja, niin ajattelin kertoa ikään kuin omia mietteitä ja näkemyksiä siitä, että miten siihen voi vaikuttaa, että voisi päästä sponsoroiduksi pelaajaksi. Se ei ole välttämättä helppo tie nykypäivänä, kun kovia pelaajia on paljon ja pelaajien määrä lisääntyy, niin totta kai sieltä porukasta on hirveän hankala tai vaikeampaa koko ajan poimia uusia tiimipelaajia, mutta siitä voin käydä teen ihan oman videon sitten jossain vaiheessa. Jos tulee jotain kysyttävää ja ideoita ja jotakin, niin laittakaa tuonne alas kommenttikenttää, vastaan mielelläni, poimin sieltä ylös, voin ottaa videoissa esille. Nyt on niin sanotusti off-seasoni menossa. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että frisbee-golfi olisi niin kuin unohtunut. Se on koko ajan mielen päällä tietyllä tavalla. Ja tästä päästään hyvällä aasinsillalla seuraavaan aiheeseen. Eli koska nyt alkaa kohta talvikausi. Kesäkiekot ja kesäkisabägi on laitettu syrjään. Ja sitten otetaan talvibägi käyttöön. Ja ajattelin seuraavaksi kertoa sitten, että mitä siellä meikäläisen talvibägissä on. Tässä se on. Talvibägi. Latituden Core. Tämä on niin sanotusti pienemmän budjetin reppu, mutta siitä huolimatta todella tukevan oloinen hintasekseen. Maksaa 59 euroa muistaakseni. Ja yllättävän tilaava ollakseen näinkin pieni kokoinen. Ja mitä nyt ylätasku on pikkusen tommonen ehkä rangeri, E3-mainen. Tänne menee. Täällä on putteritasku täällä ylhäällä, tämän taskun saa laitettua näin, jolloin tähän saa vielä lisää kiekkoa, jos tarvii, mutta alakerta vetää noin 17 pannua. Ei ole läheskään niin paljon mulla nyt, ja yläkertaan pari putteria, mutta tämä helposti ottaa yli 20 kiekkoa sisäänsä. Riippuen sitten, että kuinka paljon käyttää puttereita ja midareita, nehän vie pikkusen tilaa. Mutta bagina on siis Latituden Core. Ja itse kiekot sitten talvikaudella on. Putterina on kova mersy, pystyy puttaa myös talvella, varsinkin tällä burstilla, tämä on pikkusen nihkeämmän tuntuinen muovi kuin normaali hardi,
Eli siinä on, mersyt on siis puttiputtereina. Sitten drive-puttereina on medium mersy, vähän suorempana kautta alivakaampana. Ja sitten on fusion jutke, pikkusen vakaampana. Sitten midaripuoli talvella on yksi kulunut, kunnolla kulunut BT-pursi alivakaaksi. Sitten on tournamenttipursi, vähän liitävämpi, vähän pitempiin ikään kuin midarin ja väyliksen väliin pahoista paikoista, ja sitten vähän heikommin, kun on liukkaampi alusta, niin saa menemään pikkusen pitemmälle. Ja sitten on tietenkin yksi kompassi, ikään kuin suorana, vähän helpommin kontrolloitavana midarina, pikkusen lyhyemmille matkoille kuin purret. Sitten tuommoisena kikkakiekkona, utility-diskinä on Pykälän Teemun Mättyäsin hieno tekele Westside-diskin Anvil, eli alasin, Special Edition, eli tämä on käytännössä tournamentti, bursti-tournamentti. Ja tämä on nyt justisen tilalla. Ajattelin kokeilla ihan, että jos pärjää, niin hyvä, että jätin talvipäkistä pois suspektin ja justisen, ja ikään kuin otin tämän vähän niin kuin siihen väliin. Että jos tällä pärjäisi nyt talven yhdellä kiekolla, väylät on kuitenkin sen verran lyhkäsempiä ja heittoalustat on erilaisia kuin kesällä, niin ei tarvitse ihan niin paljon ja monipuolista settiä olla mukana kuin kesällä. Okei, menepä siihen nyt sinne. Tartut sinne kiinni. Sitten väylikset luonnollisesti. Ei nyt varmaan mikään hirveä yllätys ole kesäväkiä seuranneelle. Niin tänä vuonna tuli Maverikki alivakaaksi väylikseksi. Se otetaan. Sitten tietenkin Explorereita. Niitä nyt on kolme. On Airi, Speciali eli Goldi, Special Edition. On ihan bursti Goldi. Ja sitten on tämä ylivakaa Proto, joka on selvästi vakaampi sitten kuin normaali opto tai goali. On sen verran domea, että ilmeisesti siitä johtuen on sitten jonnin verran vakaampi. No sitten on tripla X ihan pelkkiin upseihin käytännössä. Ylivakaaksi väyliksi kautta forekiekoksi talvipäkissä on Sioni. Käytännössä lennoltaan ikään kuin kulunut feloni, biofusion feloni. Suora, ehkä pikkusen kääntää päkkärä lähetettynä yli, mutta sitten kuitenkin varma feidi lopuksi. Ja sitten mietin ensin, että otanko ikään kuin nopeita kiekkoja ollenkaan. Mutta koska bagissa on tilaa ja ei sitä koskaan tiedä, muutama väylä on, oli viime talvenakin Hiirosessa semmoinen, että siellä sai oikeasti heittää nopeilla pitkän matkan driverilla. Niin. Sitten on Air Enforceri vähän suorempana ja sitten on 166 grammanen fusioni vielä niinkö vakaampana pitkän matkan driverina. Näille tulee todennäköisesti, näitä tulee käytettyä talven aikana aika lailla vähän. Et mä luulen, että mä pystyn pelaamaan noilla Explorereilla hyvin pitkälle. Mutta siinä on talvibagin juomapullona on vielä sitten tämä lattarinen, dynamikilla taitaa olla sama pullo. Eli tää on tää eristetty teräspullo, jolloin kesällä tässä pysyy juoma pitempään kylmänä ja talamella pysyy lämpimänä ja jopa kylmä vesi pysyy, tai vesikin pysyy niin kuin juoksevassa muodossa. Että normaali nalgeneen, kun se jäätyy se vesi, niin sitä nyt ei siltä saa sitten enää millään pois. Eli tämä on ihan hyvä. Tämä on vähän kuin termospullo. Ja talvella tarvii ikään kuin juotavaa sen verran vähemmän, että pärjää yhdellä pullolla. Tässä Corebagissähän on siinä mielessä hauska, että tässä ei ole varsinaista juomapullotaskua erikseen. Tässä on kaksi sivutaskua, joita voi kumpaakin käyttää myös juomapullolle. Ne on sen verran syviä. Tehty silleen, että sinne menee solahtaa litran pullokin aika näppärästi. Ja tietenkin vielä sitten luonnollisesti on Friction Gloveesi. Se on talvipelin yksi kulmakivi myöskin. Sen takia mä pystyn puttaan kovilla puttereilla. Jaha, Väinöllä on jotakin asiaa sillä taustalla. Tai Väinö kävikin jo silloin edellisessä videossa näyttäytymässä. Mutta siinä on talvipäki, millä tänä talvena lähdetään liikenteeseen. En usko, että se sitten hirveästi muuttuu. Korkeintaan vähentelen kiekkoja sitten, jos tuntuu, että ei tarvitse. Eli näihin tunnelmiin tällä kertaa.